Remekseltä Juho, morjesta. Nyt meillä olisi esittelyssä Meoptan 2025 vuoden uutuus tähtäinkiikarisarja nimeltään MeoPro R6. Ja nimensä mukaisesti tämä kyseinen sarja on 6 kertaa suurentava. Sieltä löytyy mallit ihan pienestä ajojahtikiikarista aina tonne pitkän matkan ammuntaan ja isoon optiikkaan niin sanotusti. Sarja on varusteltu 30 millin runkoputkella lukuun ottamatta sitten tämä isoin malli, eli 5-30 5.6, joka on 34 millimetrin runkoputkella. Sarjaa on saatavilla sekä ensimmäisen että toisen polttotason ristikoilla. Täällä on erittäin hyvin karhennetut otepinnat. Isomman päämalleissa, eli 4,5-2,7 sekä 5-30 suurennuksilla löytyy paitsi pikasäädettävä korotorni, myös tuo sivusäätö on pikalukittava. Kauttaaltaan sarjassa on 6-portainen punapisteen säätö. Meoptan tapaan totta kai niillä välistopeilla ei tarvitse koko kiekkoa pyörittää ympäri, jos haluaa punapisteen pois päältä. Ja sen lisäksi näihin kuuluu 2 tunnin auto-offi. Eli mikäli se punapiste jää sitten kaappiin laittaessa tähtäimen päälle, niin se sieltä 2 tunnin jälkeen sitten sammuu eikä kuluta paristoa sitten loppuun. Lähes kaikissa malleissa löytyy parallaksisäätö sieltä 10 metristä aina äärettömään asti, pois lukien sitten tuo ajojahti kiikari 1-6 2/4 etulinssillä. Kiikareiden mukana toimitetaan Meoptan omat alumiiniset flip-upit sekä objektiivipäähän että sitten myös tänne okulaaripäähän. Sarjan punapiste on valmistettu erittäin järkevästi, eli pienemmällä kirkkaudella se on tarpeeksi himmeä sinne pahimpaan hämärään, ja sitten toisaalta myöskin päiväkäytössä esimerkiksi lumeen aikaan niin kirkkaus ei varmasti lopu kesken. Sen lisäksi valmistaja lupaa koko sarjalle 90% valovoimaisuuden. Suositushinnat lähtee sieltä 739 eurosta ja mallikohtaisesti kipuaa sitten tuonne tonnin niin sanotusti paremmalle puolelle, eli kuitenkin puhutaan keskihintaisesta tähtäinkiikarisarjasta, jossa hinta-laatusuhde on varmasti kohdillaan.